Riistaveden yksikössä yläkoulun opettajaparit muodostuvat rinnakkaisluokkien luokanohjaajista. Alakoulussa opettajapareina toimivat ensimmäisen ja toisen luokan opettajat, 3. ja 4. luokan opettajat sekä 5. ja 6. luokan opettajat. Uusi koulurakennus jakaantuu soluihin, mikä osaltaan tukee opettajaparimallia. Vehkalammin yksikössä, missä on yhdysluokkia, opettajaparin muodostavat ensimmäisen ja toisen luokan opettajat sekä 3. ja 4. luokan ja 5. ja 6. luokan opettajat. Opettajapareille on varattu yhteissuunnitteluaika keskiviikkoisin kello 8 ja 9 välillä. Riistaveden yksikössä toimii 12 5. ja 6. luokkalaista digiagenttia. Uudet agentit valitaan 5. luokkalaisista ja heitä koulutetaan syyslukukauden alussa. Riistaveden digiagenteilla ei ole tällä hetkellä kiinteää tapaamisaikaa. Agentit koulutetaan tarpeen mukaan erikseen sovittavina aikoina koulupäivän sisällä. Digiagentit opastetaan kulloiseenkin tehtävän sisällön ja tarpeen mukaan. Lisää sisältöjä koulutukseen tuo digimentorin vierailut. Riistavedellä on tänä lukuvuonna alettu suunnittelemaan digiagenttien vuosikelloa, johon on merkitty vuosittain toistuvat tehtävät. Agenttien vuosittaisia tehtäviä ovat muun muassa alkukoulutus syksyllä, pikkujoulut sekä digitaitopajojen suunnitteleminen ja vetäminen muille luokille. Vuosittaisten tehtävien lisäksi digiagentteja voi varata luokkiin auttamaan muun muassa Kuopion digitaitokalenterissa mainittujen digitaitojen harjoittelussa tai muissa tehtävissä. Riistavedellä digiagenttien varaamiseen on käytössä sähköinen varauskalenteri Peda.netissä. Vehkalammin yksikössä virallisina digiagentteina toimivat tällä hetkellä 5. luokan oppilaat. Agentit koulutetaan 4-luokkalaisten teknologian valinnasaineen tunnilla. Koska koulussamme on yhdysluokkia, voivat 4. luokan agentit luonnollisesti auttaa 3-luokkalaisia milloin tahansa omassa luokassaan. 5. luokan agentit ovat puolestaan virallisia agentteja, joita opettajat voivat varata käyttöönsä. Varaukset hoidetaan kouluttaja hihasta nykäisemällä tai perjantaisin järjestettävässä henkilökunnan kokouksessa, jossa tarkistellaan myös säännöllisesti Kuopion digitaitokalenteri.